salilla eka, salilla vika, en tiedä, mutta täällä ollaan useita tuntia etuajassa, mutta varmuus on aina varmuutta. Jännityksellä kohti Lontoota, ja kyllähän ne matkakumppanitkin tuosta kohta tulee. Täytyy vähän haastatella heitäkin niistä fiiliksistä, joita heillä on niin tämän matkan suhteen. No mä edustan Tuomas-yhteisöä ja hyvillä mielin meitä on kiva porukka lähdössä Lontooseen ja Tuomas-yhteisössä aloitettiin alfakurssit tänä keväänä ja kiva päästä sinne alfan juurille ja käyttää tämmöistä yhteisöjen johtamista ja kehittämistä pohtimaan yhdessä. On tosi kiva lähteä katsoa, että mun iso kysymys on, että miten alfa toimii urbaanissa ympäristössä, urbaanissa kaupungissa nuorten aikuisten kanssa. Ja sitten se toinen iso kysymys on se, että millä tavalla, kun joku lähtee innostuu mukaan alfaan, niin millä tavalla hänet saatellaan johonkin yhteisöön niin, ettei ikään kuin se takaovi vuoda siitä koko ajan. Ja jos mä näihin kahteen kysymykseen saan vastauksen, niin tämä matka on ollut onnistunut. Ja sen lisäksi, jos pääsin vielä Jaan Ahosen kanssa istua semmoiseen double-decker-bussiin, niin sitten on ihan 3/3. Mä otan tältä päivältä ja muutenkin tältä konferenssilta paljon semmoista uutta näkyä alfatyöstä Suomesta, että mitä uusia työvälineitä me voitaisiin saada tavoittaa nuoria aikuisia ja toki myös kaikenikäisiä. Että uusia työvälineitä, semmoista inspiraatioita ja syvempää ymmärrystä. Mulla on se käsitys, että sä oot Lauttasaaressa rippikoulussa jo käyttänyt alfaa vähän niin kuin pohjana. Mua erityisesti kiinnostaa aikuisrippikoulu. Miten sä ajattelet, miten alfa voisi sopia siihen? Joo, mä näen siihen kaikkeen sen potentiaalin ja mahdollisuuden, koska siinä käsitellään niin laajasti kristinuskon perusasioita ja semmoisia kysymyksiä, mitä monet nuoret aikuiset pohtii tässä ajassa. Niin siinä on tosi vahva ja hyvä työkalu lähteä tekemään rippikoulua nuorten aikuisten kanssa. Mutta sakramenttia siinä ei opeteta tämän yhteiskristillisyyden vuoksi. Joo, semmoiset asiat, mitkä jakaa kirkkokuntia, esimerkiksi sakramenttioppi, niin sitä siinä ei ole. Mutta koska ollaan sitten Suomessa ja luterilaisessa maassa aika pitkän päälle, niin eiköhän me siihen saada jonkinnäköinen tämmöinen oma kappale, jossa me saadaan käytyä sakramentit läpi. No, Alfa Suomi on itsenäisenä yhdistyksenä vaan 2-3 vuotta vanha. Me ollaan hyvin pieni toimija, mutta sitten taas meidän vaikutus on mun mielestä ihan kohtuullisen iso. Meillä on viime vuonnakin vajaa 300 alfaa ympäri Suomea, yli 100 seurakunnassa. Niistä tosi monet luterilaisia, mutta sitten myös muiden tunnustuskuntien seurakuntia, jotka piti alfoja ympäri Suomea. Ja siinäpä me nyt ollaan. Meitä on pari ihmistä töissä ja tosi iso määrä vapaaehtoisia. Täällä on menossa Leadership Conference, eli tällainen kansainvälinen johtajuuskonferenssi. Se alkoi siinä tuli sellainen, että yksi henkilö olisi halunnut olla täällä paikalla, mutta hän ei päässyt mitenkään kiireeltänsä, niin hän antoi videotervehdys. Se oli Paavi Franciscus. Ja mä ajattelin, että se kuvaa jotakin siitä, mitä täällä on tapahtumassa. Ihmiset eri tunnustuskunnista ympäri maailmaa eri tavoin ovat sen yhteisen asian äärellä, että miten me voitaisiin tämän ajan ihmisille, etenkin myös tulevalle sukupolvelle, pystyä välittämään ikiaikainen sanoma siitä Jumalan rakkaudesta, joka on koko ihmiskuntaa kohtaan. Mä puhuttelen se, että hyvin eri tavalla niin kuin teologiansa ja spiritualiteettinsa mieltävät ihmiset tulee yhteisen asian äärelle. Näkee, että se mikä meitä yhdistää on niin paljon enemmän kuin se mikä meitä erottaa. Ja tosiaan ajatus on se, että löydetään niitä tapoja, joilla kommunikoida se sanoma, jolla taas sitten Alfan pioneeri Nicky Gamble, eläkkeellä oleva kirkkoherra, aloitti oman juttunsa, sanoi, että you are loved. Sinä olet rakastettu. Ja mä ajattelin, että sen sanoman äärellä mä haluan elää niin pappina kuin sitten myös Alfan toiminnanjohtajana. Mä haaveilen siitä, että kaiken ikäiset, eri-ikäiset, myös erityisesti ripari-ikäiset ja sitten siitä niin kuin vähän nuoremmat, nämä tulevat sukupolvet, meillä puhutaan usein milleniaaleista, mutta sieltä on tulossa jo sukupolvi Z ja sukupolvi Alfa, joka hassulla tavalla niin kuin kansainvälisissä ja niin kuin sekulaarisissa piireissä on pyöräytetty, kun tultiin viimeiseen kirjaimen, niin nyt otettiin sukupolvi Alfa. Toi sukupolvi yhtenä työkaluna Alfa voi olla tuolle sukupolvelle välittämässä juurikin tätä Jumalan rakkauden sanomaa, josta ollaan puhuttu. Ja mä ajattelin, että yksi on ihan loistava ripari. Meillä on ihan huikea mahdollisuus tuoda ihmiset
tai nuoret tulee jo leirinuotiolle Riparilla. Ja Alfan ainut siis tarkoitus on se, että luodaan se tila, jossa voi vapaasti, ilman pönötystä, painostusta, ilman paineita pohtia sitä, että mitä mä ajattelen näistä kristiuskosanomasta, mitä mä ajattelen Jeesuksesta. Ja jos Alfa voisi siinä palvella ripareita kautta Suomen, niin mä ajattelen, että silloin kaikki voittaa. Parasta antia tässä on ollut ylipäätänsä se, että täältä tulee ympäri maailmaa tuhansia ihmisiä eri kirkkokunnista ja jotenkin se on jo pelkästään mun mielestä se vaikuttavaa ja innostavaa samalla. Mitä sä toivot tältä tapahtumalta erityisesti? No ehkä jotenkin just semmoista niinku perspektiiviä ja inspiroitumista ja jotenkin se niinku tavallaan uusia näkökulmia. And we're really delighted to be able to host this seminar and this lab this afternoon. And just a few housekeeping tips. We would love to hear from you. You know Musta tosi innostavaa olla mukana tällaisessa konfassa, jossa on, mitä taitaa olla täällä yli 5000 67 eri maasta, kuulla, tavata ja tutustua ihmisiin, jotka hyvin erilaisissa olosuhteissa vie kirkon sanomaa eteenpäin ja oppia ja kysellä ja kuunnella. Mä ajattelin, että tämä on ehkä sellaisia mahdollisuuksia, joka kyllä kannattaa aina aika ajoin hyödyntää. Vähän tein matikkaa tuossa ja laskin, että tämän konferenssin aikana me kuullaan reilusti yli 1000 minuuttia puhetta, joko paneeleita tai yksittäisiä puheenvuoroja ja musiikkia. Mua hämmentää se tosiseikka, että meillä on vielä muutama minuutti edessä, mutta tähän asti mä en ole kuullut vielä ainuttakaan lausetta siitä, miksi tämä ei olisi mahdollista. Siis esteistä tai resurssien vähyydestä tai jonkun asian mahdottomuudesta ei puhuta tässä porukassa. Ja mä ajattelen, että se on ehkä jotakin sellaista, että ainakin itse ajattelen, että mun täytyy ottaa täältä mukaan. Mä syyllistyn usein siihen, että mä sanon, että tämä on muuten hyvä, mutta että tämä ei ole nyt mahdollista. Mä oon yksi Helsingin seurakuntayhtymän toimijoista, joiden tehtävä on pitää huolta siitä, että yli varojen ei niin eletä ja mun puheessa koko ajan toistuu taloussuunnitelmat ja kehykset ja muuta. Totta kai ne on tärkeitä, mä aion niitä unohtaa, mutta kyllä mä samaan aikaan ajattelen, että jos emme muisteta sitä, että minkä takia me ollaan kirkossa töissä ja minkä takia kirkko ylipäätään on olemassa, niin sitten me ollaan menetetty jotain tosi arvokasta. They'll never leave you nor forsake you. And you'll never be alone. Yeah, so fight. Mä sain tosi hyviä eväitä, mulla on vieläkin suvlakin noi rippeet tuolla hampaiden välissä, mutta siis mitä sisältöön tulee, niin mä jotenkin ajattelen, että semmonen itse sytyn visioista ja siitä, että nähdään isosti asioita ja näin, niin siinä mielessä semmoinen positiivisuus ja rohkeus ja innostavuus ja kaikki semmoinen, niin se on mulle kivaa kuunneltavaa ja kännykkä on täynnä muistiinpanoja, mä luulen, että niiden niinku semmoinen pureskelu ottaa hetken, mutta muuten koen niinku hirveän tärkeänä semmoinen oman rukouselämän vahvistaminen ja tavallaan se, että mitään ei synny ilman rukousta. Ja mä oon vuosien varrella koko ajan siinä kasvanut enemmän ja näin, mutta aina kiva saada vähän rohkaisua ja ehkä uusia näkökulmia myös siihen. Tämä tapahtuma kaikkinen järjestelyineen on aika huikea semmoisen yhteisöllisyyden osoitus. Mitä sä luulet, voiko tällainen yhteisöllisyys rantautua myös Suomeen vai liittyykö se jotenkin brittiläiseen kulttuuriin ja kulttuuriin, joka on vieras luterilaisuudelle? No mulla on semmoinen ajatus, että ehkä tässä ennemmin kuin jostain suuntauksesta tai uskontulkinnasta, niin on kysymys siitä, että ollaan niinku uskollisia ja tehdään asioita pitkäjänteisesti. Että eihän tämmöistä, niinku, mistä me ollaan saatu nauttia täällä, me ollaan nähty satoja vapaaehtoisia tuolla kaduilla toivottamassa ihmisiä tervetulleeksi. Ja, niinku, kaikki pohjautunut niinku, rautaiseen vapaaehtoisosaamiseen.
halutaan palvella sitä yhteisöä, niin se on kulttuuri. Kulttuurit on, niin kuin se on ihmisten synnyttämää, se vie aikaa, mutta sit kun Jumala sitä siunaa, niin isoja juttuja tapahtuu. Ja en mä näe mitään estettä, etteikö se niin kuin Suomessa voisi olla mahdollista, Helsingissä olla mahdollista erityisesti. Mutta se ei synny päivässä. Tämä Bromptonin kirkko täältä, tai kolminaisuuden kirkko täältä Bromptonista ei siirry tällaisena niin kuin suoraan päivässä Helsinkiin, vaan se alkaa ihan 1, 2, 3, 4, 5 ihmisen niin kuin keskuudesta ja siitä se alkaa niin kuin sitten, kun me ollaan uskollisia Jumalalle, niin lähtee liikkeelle. Samuel, sä vaikutat pääkaupunkiseudulla kansainvälisessä seurakunnassa ja alfatyö on sun sydämessä. Mikä alfatyössä sua oikein kiinnostaa? Miksi se on erityistä sulle? Se on ehkä se kokemus, että se on niin helppo jakaa uskoa, mikä on mulle muuten tosi vaikea, tosi hankala. Ja sitten se kokemus, että pöydän äärellä, kun syödään yhteensä, kun kuunnellaan ihmisiä, että niin helposti päästään keskusteluun ja aina jotakin tapahtuu. Ja ihmiset on ihania. Ja pöydän äärellä se huomaa. Ja sitten tietysti se, että me luomme sen tilan ja sitten Jumala tekee mitä hän tekee. Se riippuu hänestä, se ottaa minusta ne paineet pois, että mun ei tarvitse tehdä mitään, vain olla siellä ja me tykkään sitä. Mitä sä sanoisit sellaiselle luterilaiselle, joka tuntee vähän niin kuin ujoutta tämän edessä, että tässä on niin paljon sellaista karismaattisuutta, joka vähän ujosta? No itse olin sellainen, vielä en ymmärrä ihan kaikki, mutta ehkä just sitten sen kautta, että tutustuin muihin kirkkoihin, sitten tuli semmoinen havainto tai oivallus, että no jos Jumala toimii näin jossakin, mä haluan ainakin oppia sen. Ja mun mielestä sitten just tässä seurakunnassa ja Alfa-verkostossa siellä käsitellään näitä asioita hyvällä tavalla, turvallisessa tavalla, että ei ole sellaisia ylilyöntejä. Että me nimenomaan tässä mä ehkä tutustuin siihen vähän rauhalla ja olin valmis ottamaan vastaan, kun ehkä tähän asti mulla oli enemmän sellainen asenne, että kannattaa oppia ja kuunnella ja sitten ei tarvitse tehdä kaikkea, mutta oppia saa.